Tempataanko tässä jo jotain heti kättelyyn, että otetaanko samoin jotain ylään ja pois, että niitä ei tarvitse ekuttaa sieltä vai eikö? Kyllä mä ajattelin ottaa konkkamikin ja sen alakaan. Ja sellaista hommaa tässä sitten, että tavallaan jäisi sitten niin kuin vähäiseksi tuo varsinainen. Otetaanko me tällä vasarilla, kun sulla oli se sure? Joo. Tää riittää, otetaan tällä kovakkia tuolla vasarilla. Joo, siinä on se D4. On kyllä aika hyvä, mutta voi se olla kiteellisesti siinä lattia. Ensimmäinen päivä takana ja yksi biisi sisällä. Näin voisi sanoa. Rassi ja roiskettaa. Maalista rälssiä. Ainakin sillä se lähtee. Maalista rälssiä. Ei muuta kuin pillit pussiin. Sunnuntaina jatkaa.